Tänään ollaan erittäin mielenkiintoisen asian parissa, sillä minä lähden nukkumaan autoon yön. No, tarkoituksena tälle videolle on varmaan jotain muutakin sekoilua kuvata mahdollisesti, mutta tämän hetken suunnitelmien mukaan mä lähden kohti Ikaalisia. Mulla on siellä yksi paikka, minkä mä tiedostan olevan todella hyvä tähän, niin siinä on kaikki tarvittava lähellä ja se on rauhallinen ja pimeä paikka. Jos kiinnostaa, miten meikäläinen onnistuu tässä autossa nukkumisessa, sillä auto, missä me tullaan nukkuun, on Toyota Yaris. Ei ole kovin iso auto. Ja sinnehän ei mitään sänkysysteemiä pysty tekemään, joten joutuu nukkuun siinä etupenkillä. Yöllä onneksi ei ole vielä niin kylmä, että se laskee ainakin säätiedotuksen mukaankin 9 asteeseen, että 9 on kuitenkin semikylmä, että pitää ottaa lämmintä varustetta päälle, mutta katsotaan, miten yö tulee menemään ja muutenkin tämä ilta, että mitä muuta tässä keksii. Tosiaan mä oon jo vähän pidemmän aikaa halunnut tehdä tän ja nyt me tehdään se. En mä tiedä, onko tässä ei ole tavallaan mitään järkeä, mutta tehdään se. Mä alkuun mietin, että vetäisi se jossain julkisella paikalla, mutta se nyt olisi ihan sairasta vetää jossain keskustassa kadunvarsipaikalla. Ei kovin turvallistakaan varmaan. Joten me mennään metsään. Ja se on näin kaikista parhainta. Ikaalisiin tosiaan menossa, niin ehkä mä sieltä Ikaalisistakin jotain settiä löydän, mitä voisi siinä kuvailla sitten. Toki en mä pysty kuvaamaan sitä yötä, kun mä nukun. Ellei mä laittaisi koko yöksi striimaa jotain puhelinta, mutta eipä sitä kukaan kattoisi. Jos mä vaikka yöllä heräilen, niin mä otan väliklippiä. Ainakin nukkumaan mennessä ja aamulla lupaan vähintään. Jotain osviittaa saa, minkälainen yö oli. Mutta katsotaan, sekin näkee sitten, kun video etenee, että miten menee. Joten katso video loppuun ehdottomasti ja tilaa tässä vaiheessa tää kanava ja pistä tykkäys, niin tulee ehkä vielä jotain siistimpää tulevaisuudessa. Tältä näyttää meikäläisen mukaan otettavat tarvikkeet. Olen valmis lähtemään yölliseen autoseikkailuun. Nyt ollaan Ikaalisiin saavuttu, niin tuolla me nukutaan yö. Ei nukutakaan autossa. Hei, nyt se ei näy. Tuolla. Tääkö vanha kuntosali ihan umpihomeessa. Täällä Ikaalisissa tuppaa olemaan kaikki ihan umpihomeessa. Ja mikä tuo puussa on? Mutta joo, sit seuraavaksi mennään Finlayssä, niin tehtaalle, sekin on hylätty. Mulla on tää kuvausvalo, että kaikki näkee meikäläisen. Mihin toi mun kaveri lähti? Se meni johonkin tänne puskaan tyy. Tuolla se niinku näkyy, mutta hetkinen, ei toi ei oo kyllä mun kaveri. Onks toi mun kaveri? Ei, se ei muuten oo. Hop! Joo, ei se mun kaveri. Joo, tää on Ikaalisten toi vanha Finlaysonin tehdas. Mä oon joskus käynyt tuo sisällä, mut nyt iski kuumotus, enkä en ehkä meekään nyt tällä kertaa sinne, ei tiedä mitä siellä sattuu, mut se on ihan järkyttävän iso paikka. Kyllä mulla löytyy siitä YouTubesta ja TikTokista shorts-videoita, jos jotain kiinnostaa käydä kattoon, niin voi sitten etsiä. Aivan hirveä meteli oli täällä kylpylällä, kun mentiin Ikaalisten kylpylään. Siellä joku kunnon metallikeikka, niin hirveä mekkala. Maleissa on siellä lintuja. Onks tää hylätty joku koppi? Kai se on vain joku varasto. Joo. Laiturin tosta saa. Ponttoonit ja kaikki. Mitä? Mä katsoin, että tossa on auto. Ollaan täällä kylpylällä. Täällä oli kunnon joku rockikeikka ja sitten no, tutkailtiin tossa vähän erilaisia, pelattiin säpää, tutkittiin veneitä, kajakkeja ja suppilautoja ja
se rokkikeikka oli ihan ok ja ei me ihan keikalle asti päästy, mutta kuulin sen ihan tarpeeksi hyvin. Että sitten varmaan pitää lähteä etsiin nukkumapaikkaakin kohta. Hienolta näyttää. Täällä on pimeä yöllinen Ikaalisten kylpylän ranta. Testaillaan täällä niin. Tässä voi hyvin nukkua oikeesti. Tässä on oikeesti todella mukava. Ja en mä tiedä. Löytyi hyvä spotti. Mukava tässä näin. Ai että. Oikeesti yllätyin, että Jaris on näin hyvä setti. Näyttää jalat. Menee ihan suoraksi ja auton tietenkin sammutan sitten. Meikällä on kaikki biletit ja pelit ja vehket olla kassissa ja tyynykin löytyy ja kaikki meikältä löytyy. Tätä voisi alkaa useamminkin harrastaa tällä Jariksella ympäri Suomea ja nukkuu tälleen. Seuraava haaste tulee, nukutaan Keskustorilla. Jos tää video saa 1000 tykkäystä, niin mä menen nukkuun keskelle Keskustoria Jarikseen. Huomasin tässä vielä bonuksen, että täältä voi laittaa meikäläisen videon pyöriin ja roikkuun tohon kattoon ja sitten mukavasti katsella sitä tässä koko ilta. Että joo, ihan mukava. Joo, ei mulla muuta. Tuon peilin väliin. Sittekö? Oi, oi, oi. Tulin otsalampulla tutkiin tätä majapaikkaa. Hetkinen, kuuluu ihme mekkala. Tuolla, jos näette ton töntsä, se on huussi. Ja miten tää? Tää on paras valo. Niin meillä on tässä vieressä tällainen hieno lava. Täällä lavalla on tanssittu, on riehuttu, on biletetty. Ja tää on nähnyt kaiken näköisiä juhlia. Sen lisäksi meillä on näköjään eläinvieraita, kuului ihme ääni. Siellä on järvi. Kuu valasee keskelle järveä. Tommosen alueen. Otetaas nyt. Joo, tää punainen valo on hyvä. Eli täällä me nukutaan koko yö. Saa nähdä, miten tulee nukuttaa. Veikkaan et ihan hyvin, että toi oli kuitenkin aikaslailla niinku oli mukavan oloinen asento tossa autossa ja on mukava tää paikka. Tää on rauhallinen, täällä on todella pimeetä. Täällä on toi terassialue, täällä on uimaranta, täällä on kaikki. Täällä on huussikin, jos tarvii. Mut en mä tosta uimaan en oo kyllä menossa. Ehkä tossa terassilla vois viettää iltaa ja huussia, jos tarvii, niin täällä löytyy. Ja grillipaikkakin olis, mut meillä ei nyt ei oo puita, ei oo tulta, ei oo nakkia, makkaraa. Joten ei siitä käytetä. Ei vitti hirveesti tossa mudassa käppäillä, mut jos haluu tosiaan huussissa käydä, niin tonne pitäis mennä. Nyt se näkyy hyvin. Siellä on ovikin auki. Hetkinen. Siellä on ovi auki oikeesti. Tuskin siellä kuitenkaan ketään on. Mut kiva jättää huussin ovi auki. Siinä on mennyt varmaan sinne pönttöön jotain eläimiä nyt penkomaan. Ei oo kiva tollanen. Tossa varmaan ammuttiin jollain ilmakiväärillä tohon ja en tiedä. Joo. Tuo vissiin asuu joku, kun siellä on näitä valoja. Meikälän on just nyt menossa nukkumaan, että ihan mukava. Mä en tiedä, näkeekö tältä mitään ulos. Öitä nähdään sitten aamuklipissä varmaan seuraavan kerran. Jos me herätään, sehän ei ole ikinä varmaa. Mut näkeekö tältä ulos? Kertokaa sitten, näittekö ulos. Niin joo, no joo, me saatetaan herätä tunnin päästä ja lähtee himaan, kun jaksat täällä kykkiä, mutta se selviää sitten myöhemmissä klipeissä. Moro! Joo. Hei, ne etanat sinne kuule. Mä heräsin justiin tässä. On pikkasen kostea tää auto tuohon tullu ympärille, mutta tosiaan kello on 7 ja 2 meni nukkua, että 5 tunnin unet heräämättä ja todella näin untakin ja oli todella hyvät unet, että
Muuten voisi jatkaa unia tässä, mutta täällä on niin valosa, että en mä kyllä varmaan enää saa unia, mutta 5 tunnin unet. Joo, tää tuulilasikin on niin märkänä. Mä en tiedä, että onks täällä satanu. Ei oo. Kyllä se on toi yökosteus. Yhdessä kohtaa mä valehtelin, että mä en herännyt missään kohtaa, koska mä heräsin siinä. Kello oli 3 aamuyöstä, niin tossa oli hirvikin. Oikeesti mä kattelin vaan, tossa käveli 14 hirveä. Siis 14 hirveä, se oli uskomattoman siisti tilanne. On tää luonto ihmeellinen. Mitä? Joo, kyllä. Ilveshän se tossa. Kannattaa tulla luontoon, näkee kaikkia hienoja eläimiä. En mä vitti kuvata nyt. Testataan tätä vatukkamehua. Uskomatonta on se, että mä löysin eilen Scream 1 Blu-rayna tuolta Rismasta. En ois uskonut. Tää oli halpa. Siis missään ei ole näin halpaa Scream 1. Ei Huutonetissä, ei nettikaupoissa. Et kun mulla on se Scream 1 DVD, niin se on niin vanhanaikainen, että se on niin huonolaatuinen, että toivottavasti tää olisi vähän parempi. Joo, meikäläinen on saapunut parkkihalliin. Koti jo. Ja kello on nyt 8.41, tuli tossa vähän käytyä kaikkialla, mutta joo, mä menen tonne kotio sisälle, niin mä selitän sitten, että miten meni reissu niin sanotusti. Joo, eli yö meni mun mielestä todella mukavasti loppujen lopuksi, että ei tullut mitään ongelmia, sai hyvin nukuttua siellä, että mentiin vasta 2 nukkumaan ja herättiin 7. Ja itse en siinä välissä herännyt kertaakaan, näin hyvin uniakin, että niin kuin oli, hyvät unet oli. Pakko sanoa, vaikka 5 tuntia ne vaan kesti, mutta se johtui pelkästään siitä, että me mentiin niin myöhään nukkuun, että me herättiin siihen valosuuteen. Että jos menisi vaikka silloin 11 nukkuun, jolloin on pimeätä, niin sitten varmaan pystyisi nukkuun paremmin. Tai sitten kun on pimeämmät kelit. Että se oli se valosuus, joka niinku pilasi tämän. Mutta en mä silti sano, että tämä meni pilalle. Että tämä oli mun mielestä todella mukava siihen nähden, mitä mulla oli odotuksia Toyota Yariksessa nukkumisesta. En mä edes ajatellut, että tälleen syksyllä niin valosuus tulee jo niin kuin siinä 6:30 varmaan. En mä tiedä, monelta se oikeasti tulee, mutta mä heräsin joskus 6:45 ja silloin oli valosaa. Mä en tiedä, tuleeko se sitten joskus 6 jälkeen alkaa tulee, veikkaisin. Mutta joo, ehdottakaa, jos haluatte jotain tämän kaltaisia haasteita tulevaisuudessakin, niin meikäläinen tekee jotain tämmöistä samankaltaista. Ja paljon muutakin sisältöä, joten tilaa tämä YouTube-kanava. Yritetään saada se 1000 tilaajaa täyteen. Sanoisin mä tämän joka videon lopussa, mutta mä haluan sen täyteen, joten tehdään niin. Ja sitten ottakaa noin muutkin somet haltuun, eikö ne jostain löydy, tai vähintään Jotkonen tai Jötkönen 88 nimellä. Ei mulla muuta. Nähdään ensi videossa. Tää oli kyllä yllättävän mukava haaste. Ja erilainen video, mitä en ole vielä aiemmin tehnyt, joten mielenkiintoinen kokemus.